Sitten lähdetään tota. Tää on tää Yamaha 1000cc. Kalleudet, ne puristuu tankkiin ja jarruttaa. Ai. Nyt on... Taittuuko? Moottoripyörällä ajais, mutta tässä on vaan liian vähän tehoja ja tää niinku äänestä kuulee, että tää on pieni pyörä. Ei, mutta siis se on oikeesti, se on ihan niinku motskari, mutta siinä äänestä vaan kuulee, että se on liian pieni. Kyllä vaan, se on niinku... Ruskas. Joo, kohta sattuu.